päästään vihdoin viimein koeampumaan tätä modattua AK:ta ja nyt pääsette näkemään ihan miten se ase käyttäytyy sitten kun sillä ammutaan. Joo, eli kuten näette, tämä ase ei juurikaan liiku, kun tällä ampuu. Tosi tarkkaan jälkeen tulee hyviä osumia. Se ensimmäinen kokemus on aikamoinen, eli olkapäähän ei tule käytännössä mitään iskua ja ase pysyy koko ajan kohdistettuna maaliin. Eli ei tarvitse hakea maalia ollenkaan. Kun sen tähtäinkuvan on saanut, niin se pysyy siinä samassa paikassa ja rekyli on olematon ihan kuin jollain pienoiskiväärillä ampuu melkein. Ja tää on kuitenkin 762. No, olen sanaton. Jokainen perinteisellä AK:lla tai RK:lla ampunut, niin tietää, että ei sarjatulla kun ampuu, niin se nostaa sitten yläviistoon, niin tämä ase ei sitä tee. Aivan upea.
Tässä esitellään uutta tämmöistä luomusta, eli tämä on modattu versio Kalashnikovista ja tästä on myös olemassa ihan oma versionsa, joka tehdään alusta loppuun, mutta nyt esittelyssä on vanhan perinteisen Kalashnikovin rynnäkkökiväärin pohjalle tehty tämmöinen nykyaikainen modifioitu versio. Расскажите, пожалуйста, как эта модель называется и немножечко историю, как пришли вот к такой красоте и превратили обычный в калаш современное оружие. Ну, по задачам наших, скажем так, доблестных воинов была просьба сделать оружие, которое могло бы работать с боеприпасом нашего противника. Вот, соответственно, была бы улучшенная версия работы с ним, убрать недостатки предыдущего, скажем так, оружия, которое имело задирание при стрельбе вверх. Eli se toivomus tuli sitten Ukrainan sotilailta, eli tarkoitus oli poistaa Kalashnikovin tietyt ongelmat, eli se, että piippu nousee kun ammutaan sarjatulta ja myös niin kuin rekyyli ja kaikki muut. Siinä oli aika paljon ongelmia. Tarkoituksena oli sitten nämä ongelmat poistaa. Стабилизировать его, скажем так, негативную работу на оператора, убрать максимально удар в плечо стрелка. Se rekyyli oli tarkoitus minimoida. И усовершенствовать прицельное приспособление, которое бы позволяли не перепристреливать оружие после каждой чистки или работы непосредственно. Ja se tarkoitus esimerkiksi tämmöistä pikatiinikiskoa käyttämällä varmistaa, että joka kerta kun asetta puhdistetaan, niin niistä ei tarvitse joka kerta kohdistaa, vaan tähtäinlaitteet pysyvät siinä samassa paikassa. Также просили улучшить систему питания подачи магазина, чтобы он не проскальзывал, не пролетал и его смены. Поэтому было доработано шахта приема. Lippaan vaihto, mikä aiheutti siinä vanhassa alkuperäisessä mallissa ongelmia, niin siihen ongelmaan piti kanssa keksiä ratkaisuja ja sehän sitten myös tehtiin. Да, просьба также была улучшить переводчик огня, снятие с предохранителя. Была разработана версия уже, которая применяется больше в современном оружии, такой как Кар-15. Ja sitten kaikki nämä vivut tässä, eli Kalashnikovissa on tämmöinen niin pitkä vipu, mistä sitten vaihdetaan sarjatulelle ja kertatulelle ja varmistiin ja näin, niin siitä tehtiin tämmöinen nykyaikaisempi, mitä pystyy peukalolla vaihtamaan molemmilta puolilta. Сейчас мы проведем неполную разборку автомата, и вы прокомментируете каждый. Ja nyt sitten puretaan tämä osiin, ei ihan atomeiksi, mutta kuitenkin pienempiin osiin, niin näette miten helppoa se on verrattuna alkuperäiseen versioon. Никаких дополнительных инструментов для разборки не требуется. Всегда патрон, который находится у вас под рукой, позволяет вам. Eli patronin avulla pystytään sitten purkamaan, mitä muita lisätyökaluja ei tarvita. Eli kansi lähtee irti todella helposti. Заменили крышку в нем. Se on tehty kokonaan uusi kansi siihen. Применили лампу Picatinny для стандартизированного прицела. Вот. Она имеет 4 положения фиксации, поэтому при перестановке не требует переписы. Ja tuossa on 4 kiinnityspistettä, eli silloin kun se pannaan takaisin paikalleen, se on todella kiinteästi kiinni ja ei heilu ja tähtäin pysyy myös samassa paikassa. Всегда возвращается на свое штатное место. Joo, eli se palaa siihen samaan paikkaan. Для того, чтобы не страдало плечо оператора, мы применили специальный механизм демпферный, который смягчает удар затворной рамы при крайней его положении. Ja tässä on vielä käytetty tämmöistä mekanismia, mikä pehmentää sitten sitä rekyyliä entisestään. Eli siinä on tämmöinen vaimennin asennettu, jousitettu, mikä ottaa sitten sen niin pahimman iskun vastaan. Ja Разборка осталась такой же простой, как и раньше. purkaminen on
Tämä osa on yhtä helppoa kuin aikaisemminkin. Вот. Здесь применено удлиненное цевье, которое позволяет оператору хватать его в разном положении, не обжигаясь об ствол. Joo, eli tässä on aika pitkälle viety sitten suoja ja pystytään ampumaan tämä niinku tukikäsi aika edessä ilman, että sormet palaa tai osuu piippuun. Газоотводная трубка тоже таким же образом снимается. У нас поршень, мы с вами говорили, отделен от основной затворной рамы, что убирает проблему его прилипания. Да, то есть раньше это было как Да, цельная, да. Eli sitähän oli ennen yksi kokonaisuus ja siinä oli tiettyjä ongelmia esimerkiksi pakkasilla, kun se piti melkein niin kuin jalalla sitten potkasta irti, mutta nyt tämä osa on erillään ja vaikka se niin kuin jäätyisi kiinni, niin se pystyy aseen virittämään ja sitten kun sillä ampuu, niin tämäkin sitten irtoaa. Цевье разработано таким образом, что его моли позволяют устанавливать любое оборудование. Ja tämähän voidaan, tämä on ihan tämmöinen kuin vakio kiinnitys, mihin saadaan ihan mitä vaan kiinni, mitä tarvitaan. При разборке легко снимается. Se on todella helppo myös irrottaa. Можем провести обратную сборку. Joo, nyt voidaan koota tämä ase sitten, niin näette miten helppoa se on. Как видите, все элементы ставятся легко, без сложностей. Kaikki osat menee paikalleen todella helposti. Крышка на свое штатное место становится винтель. Tämä kansi, joka kanssa oikeasti niin kuin Kalasnikovissa sai ainakin tämmöiset vähemmän kokeneet aina tapella, niin tässä ei mitään ongelmia sen kanssa. Шахта позволяет магазин заводить под любым углом, не промахнувшись. Ja tässä on aika iso aukko sitten sitä lipasta varten, että riittää, että siihen suuntaan niin työntää, niin se menee aina paikalle, ei mene ohi. Спасибо. Joo, kiitos.